haetaan toisenlainen sovelluskauppa tai sovelluslataamo nimeltä F-Droid. Ja F-Droid on sovelluslataamo, nimenomaan lataamo. Siellä on iso läjä avoimen lähdekoodin sovelluksia, eli sieltä puuttuu suurin osa maksullisista tai kaupallisista sovelluksista. Niin mä näytän nyt sen teille, että miten me haetaan tämä F-Droid ja sitten miten me haetaan F-Droidista LVRY, että me saadaan sitä automaattisesti päivitykset ja muutkin. Me voidaan myös halutessaan hakea pelkkä APK-tiedosto LVRY.comista, mutta se ei sitten omaa sitä automaattista päivitystä uuteen versioon, niin käytetään siis F-Droidia. Ja F-Droidihan saadaan kaikista helpoiten tällä tavalla, että mennään ihan selaimella vaan ja laitetaan hakuun F-Droid. Näin. Ja siinä on ensimmäinen hakuvastaus. Ja siihen päästiin nyt sitten F-Droidin sivulle. Ja tässä nyt kerrotaan, että mikä F-Droid on ja miltä se näyttää ja bla bla bla. Painetaan download. Käydään lataamassa APK. Ja tässä kohtaa nyt sitten, kun sä haluat asentaa sovelluksen, niin mahdollisesti Android itsessään kysyy, että annetaanko lupa nyt esimerkiksi tällä mun Firefox-selaimelle asentaa sovelluksia, niin katsotaan, mä en ole ihan varma, että kysyykö se mulle sitä, mutta sanoin en. Pistetään. No niin, avaa. Haluatko asentaa tämän sovelluksen? Se ei vaadi erityisiä käyttöoikeuksia. No kyllä, kyllä me haluamme asentaa. Tässä se nyt kävi näin helposti. Ilmeisesti mä oon jo aikaisemmin tällä jotakin parannut, mutta se kysyy niin kuin ihan normaalisti kysymyksiä. Itse asiassa näin. Sallitaanko lataaminen tästä lähteestä? Kyllä, salli. Ja toi näytti vähän erilaiselta, kun se on aikaisemmin näyttänyt. Siellä on ilmeisesti, se on jotenkin liitetty tuohon sovelluskauppaan, tai siis tuohon Play Storeen. No niin, nyt sitten avataan F-Droidi ja se päivittää sovelluslähteet. Eli tämä toimii vähän samalla tavalla kuin Linuxin pakettihallinnat, että siellä on niinku tämmöisiä lähteitä, mistä se hakee niitä tiedostoja tavallaan niinku järjestelmälaajuisesti. Jonkun aikaa siinä menee. Noin. Ja kuten näkyy, niin tämän oletuksena on hyvin, hyvin vaalea ja iso ruutu, niin nyt käydään ihan ensimmäisenä laittamaan se kummaksi. Noin. Nyt silmätkin kestää. Ja sitten me haetaan LVRY. LVRY. Ja siinä näkyy. LVRY. Katsotaan, että tämä on suunnilleen aito ja onko tänne jopa tullut versioita. Meillä on 16.2 on suositeltu. Ja tämä kyseinen versio ilmeisesti on. Onko se tämä? Tämä on hassu, että se ei nyt näytä sitä oikeamman. No, silleen väliin. Painetaan nyt vain, koska nyt on tarkoitus joo, tosiaan tehdä tästä yksinkertainen. Nyt se hakee sen APK:n täältä F-Droidista. Ja tässä kohtaa saattaa tulla myös kysymys siitä, että annetaanko sovellukselle oikeus. Eli annetaanko F-Droidille itselleen oikeus käyttää tiedostojärjestelmää ja annetaanko sille muita oikeuksia. Näin. Haluatko asentaa tämän sovelluksen? Kyllä. Ei muuta nyt tässä näköjään kysynytkään. Näin. No niin, sallimme. Noin. Ja itse asiassa, no niin, noin. Nyt siihen tuli, että avaa. No mehän avaamme. Ja nyt meillä on sitten täällä vanha tuttu LVRY-sovellus ja se hakee myös automaattisesti päivitykset. Eli tämä ero on siinä, että jos sä menisit LVRY.comiin hakemaan pelkästään sen APK:n, niin se ei asenna päivityksiä tietenkään, koska se on vain sen yhden version asennustiedosto. Niin nyt tämän F-Droidin kautta me saadaan päivityksetkin haettu.